Se olisi tuotetestin aika. Ostin tuplaa maksia, mutta tuotetestissä meillä on Euroshopper Orange, joka mun tietäkseni on poistumassa Suomen kaupoista. Esimerkiksi Ristikon supermarketissa ei ollut enää tälle hintalappua ja näin tätä vielä viikko sitten siellä tai jotain semmoista. Ja tuolla lähikoukaupassakin tätä oli enää muutama kappale jäljellä, että varmaan tää kohta menee pois myynnistä kokonaan. Että tosiaan tämmöistä sitten testailtaan. Ja odotukset ei tietty ole liian korkealla, koska hiilihapoton appelsiinimakuinen energiajuoma kyseessä. Tässä samalla kanssa kypettelen kanssa, että joo. Eka haukataan vähän tuplaa tästä. Ja kypäviestys toi pää ja tämmönen YouTube. No niin, elikkä vois lähteä maistelemaan. Eli niin. Miten mä tän oikein handlaisin tästä? Mä en pistä kamerat hetkeksi aikaa pois itsestä. Saa yhden kädellä auki. No siinä se olis. Otetaanpa huikkaa. Tää maistuu vähän kuin hiilihapottomalle Fantalle. Tai oikeastaan sellaiselle grandi, olisiko pikemminkin snadipillimehulle. Se halpis appelsiinipillimehu. Ihan semmoinen kuin. Ei sinänsä pahaa, mut energiajuoman kuuluu maistua energiajuomalle, joten kyllä mä tälle varmaan arvosanaksi antaisin semmosen 2 tai 3/5. Mä oon nyt vähän sillä välillä. No, tää on kuitenkin ihan ok, niin kyllä tää nyt kuitenkin saa 3/5, mut jos tässä on vähänkin pahempaa, niin en ois kyllä antanut ihan tämmöistä yhtään energiajuomalle. Että kannattaa juoda normi eessä ja tosiaan jos haluaa tätä maistaa, niin tää poistuu ihan just niinku varmaan lähiviikkoina myynnistä, että kannattaa kokeilla äkkiä, jos ei ole vielä kokeillut. Tai no en mä tiedä kannattaako, eihän tää nyt niin erikoisen hyvä ole, mut jos haluu snadipillimehua lääkeputelissa, niin siitä vaan. Hintahan oli alle euron, vielä halvempi kuin normitessi. Että semmoinen tässä tällä kertaa. Kiitoksia ja joo, jatketaan tästä datailua.